Tänään täällä nyt esiinnymme 5 puhdanrotuisen Lusitanon kanssa tuoden esille rodun monipuolisuutta, erityisesti kouluratsuna sekä työratsastuksessa, eli tässä jo mainitussa Working Equitationissa. Ja näyttää myös rodun kasvatuksen 3 tunnetuinta päälinjaa: Veiga, Andrare ja Altar Real. Tällä areenalla meillä esiintyy PSL oli Kilat, ratsastajana Noora Jeulonen. Kilaten omistaja on Johanna Jälkävaara. PSL oli Senon, jota ratsastaa omistaja Pirjo Tani Koivula. PSL-ruuna Tim Tim, ratsastajana Mari Mänty Faria Cavareo, omistaja Kristiina Kontio Jalalla. PSL-tamma Unika, ratsastaja sekä omistaja Elina Partanen, sekä PSL-tamma Rom Dufescape, ratsastaja sekä omistaja Kaisa Roininen. Ja tässä tosiaankin saatte maistiaisia siitä, miten eloisia, notkeita ja ketteriä nämä Lusitanot ovat. Monasti näissä reaktioissa ja liikkeissä näkee elementtejä, joiden kautta voi hyvinkin ymmärtää perintö, joka on tullut härkätaisteluareenoilta, joka on yksi osio Lusitanon käyttötarkoituksessa. Nopeita, energisiä, eloisia, mutta aina kuitenkin ratsastajansa puolella yhteistyökumppanina.
kiittävät siis tähän asti suorituksista Kilat, Zenon, Tim, Unica ja Road with Escape. Nyt sitten tehdään pikkasen rakennustyötä tuolla areenalla. Ja ohjelma nimittäin jatkuu näiden lusitaanojen osalta. Nimittäin se, mitä tuolla nyt rakennetaan nimenomaan näille lusitaanoille, kuuluu tähän Working Equitation-osioon tästä esityksestä. Kuten mainitsin, se on aivan uuden tyyppinen, ainakin täällä meillä Suomessa, kilpailumuoto. Lajin tavoitteena ei kuitenkaan ole ainoastaan tuoda esille ratsastustekniikkaa, vaan myös kunnioittaa ja vaalia eri maiden kulttuurillisia perinteitä, esimerkiksi vaatetusta ja maiden omaa hevosrotua, kuten esimerkiksi nyt Pura Raza Española sekä Puro Sangue Lusitano, Lipitsan hevosia unohtamatta, myöskään Camarguin hevosia unohtamatta. Näihin kilpailuihin kuuluu 3 eri vaihetta. Ensimmäinen vaihe on Working Dressage, toinen on Working Style, jossa myöskin käsiteltävyyden helppous tulee esille, sekä Working Speed, eli nimenomaan työskentelyn nopeus. Tässä kouluvaiheessa ja helppousvaiheessa arvostellaan hevosen rytmi, rentous, säännöllisyys, kuuliaisuus, vastaanottavaisuus, taipuisuus, notkeus, impulssi, kokoaminen ja tasapaino. Kolmas vaihe, eli tämä nopeusvaihe, ratsastetaan samoin kuin toinen vaihe, mutta nopeudesta kun puhutaan, aikaa vastaan, jolloin nopein tietenkin voittaa. Monipuolisuudessaan laji soveltuu kaiken tasoisille ratsastajille ja kaiken rotuisille hevosille. Kuitenkin lajissa suositaan kokoamiskyvyltään laadukkaita hevosia, kuten Lusitanoa ja Lipitsaa. Suomeen on perustettu ensimmäinen lajiyhdistys Working Equitation Finland ry viime vuonna, eli 2012. Varsinaisen toimintansa tämä yhdistys aloitti tämän vuoden alkuvuodesta. Yhdistyksen tavoitteena on edistää lajin näkyvyyttä, toimivuutta ja tunnettuvuutta Suomessa sekä tehdä yhteistyötä muiden lajiin perehtyneiden järjestöjen kanssa niin täällä Suomessa kuin ulkomailla. Working Equitation Finlandin tuttavallisemmin WEF-tarkoitus on tarjota jäsenilleen sekä kaikille kiinnostuneille lajista tietoa ja taitoa järjestämällä valmennuksia, näytöksiä ja tulevaisuudessa luonnollisestikin myös kilpailuja. Tervetuloa tutustumaan lusitaanoihin sekä molempiin yhdistyksiin osastolle K55. Um beijo de saudade pra levar ao mar e o mar a lua eterna pra levar ao mar e o mar linha eterna. There
Ja sanomme kiitokset. Tästä saimme maistiaisia siitä, mitä Working Equitation pitää sisällään.